Manchester City matkustaa Stoken vieraaksi Bet365 stadiumille. Kotijoukkue tarvitsee ehdottomasti lisää pisteitä taistelussa säilymistä vastaan. Helppoa tuo ei tule olemaan ainakaan tämän illan ottelusta. Voitolla Stoke pääsisi hetkeksi kuiville, mutta City pyrkii kaikin keinon varmistamaan valioliigamestaruutensa mahdollisimman pian. Joukkueiden edellisessä kohtaamisessa City oli parempi peräti 7-2, Stoke on osoittanut jonkinasteisia piristymisen merkkejä Paul Lambertin saavuttua seuran manageriksi. Joukkue on tällä hetkellä 3 ottelun tappiottomassa putkessa 3 tasapelin turvin. 5 edellisestä ottelusta sillä on takana vain 1 tappio. Joukkueen puolustus vaikuttaa alkukautta tiiviimmältä, mutta hyökkäys on edelleen suuri ongelma. Joukkueesta puuttuu maalintekijä, joka näkyy valitettavan suuresti myös tulostaululla. Cityn ykköshyökkääjä Sergio Aguero on sivussa parisen viikkoa polvivamman takia. Joukkue on osoittanut kuitenkin tappavan tehokasta maalintekovoimaa todella laajalla rintamalla. Joukkue ei ole rakennettu 1, 2 tai edes 3 pelaajan varaan. Penkiltä löytyy riittävän tasokas korvaaja mille tahansa pelipaikalle. Joukkueen motivaatio ei ole myöskään missään vaiheessa notkahtanut, joka tekee Stoken tehtävästä entistäkin haasteellisempaa. Jalkapalloottelun voi voittaa minä tahansa päivänä, kun puhutaan yhdestä ottelusta, voit voittaa, se on jalkapallon kauneus, tulemme tekemään kaikkemme voittaaksemme, Lambert kertoi ottelun lehdistötilaisuudessa. Työ on melkein tehty, mutta emme ole vielä mestareita. Chelsea on edelleen mestari, meidän täytyy ottaa riittävät pisteet mahdollisimman pian, Manchester Cityn manageri Pep Guardiola puolestaan kertoi, Stokelta on sivussa Mamedi Ouf olkapäävamman takia. Myös Kevin Wimmer sekä Saido Berahino ovat sivussa, sillä he työskentelevät peruskuntonsa parantamiseksi erillisellä kunto-ohjelmalla. Seuraa myös Twitterissä @pasirosti @vaihtopenkki.com.